Eikö se niin joo. Luonnonlaiset tilanteet. Joo. Reagoi paljon. Joo. Vähän niin kuin niistä ottaa itseensä. Joo. On hyvä niin. Kuitenkin teette sitä, että se vaan. Joo. Kyllä se niin ajan kanssa menee. Joo. Se on nuori kaveri vielä. Meillä on aikaa siihen. Mutta katsotaan miten me sitten pisteytetään täältä näin. Eli saadaan täältä takapäästä, kun täällä on ihan hienoa. Ja laukausharma. Niin hyvä kun kuuli. Joo. Siinä ei mitään ongelmia sen kanssa. Luokse päästävyydessä, no laitettiin toi aavistuksen pidättyväinen ihan sen takia, että tuolla hyökkäysten jälkeen se ei ollutkaan enää ihan kaveri. Kyllä. Se on niin pientä, että tässä alussa ilman mitään kuormaa, niin se oli ihan jees, ei sillä ole mitään ongelmia. Ja sitten toi kovuus, eli miten se muistaa näitä ikäviä asioita. Tunneli tuolla on se varsinainen testi siihen, mutta sehän näkee joka paikassa, että miten se muistaa, mitä tehtiin, missä tapahtuu jotain. Se on aika siistillä tavalla semmoinen hieman pehmeä niin kelkka, kun ajattelee, että ei se nyt siinä ole enää niin hirveästi, mutta kyllähän se sitten tuolla oli pikkasen niin väisti, mutta hyvinhän se sitten kolmannen kerran siihen rättiin, ei ollut enää mitään ongelmaa. Tuli hyvin sitten haistaa sun kanssa siihen, että se sitten oli niin karista. Muualla. Joo. Vähän muistaa. Joo. Ei ole niitä tällaisia viikkoa. Joo, ei kyllä se kuitenkin ihan pehmeässä. Sitten toi temperamentti. Miten se näkee, kuulee, huomaa asioita, miten se reagoi niihin, niin sehän tulee vähän sellaista hajontaa, kun tässä leikittiin mun kanssa esimerkiksi, niin sitten tuolla joku risahti, niin se oli heti, että mitäs täällä on. Se niin pikkasen hajosi, että se ei pysty ihan suoraan keskittyä koko aikaa, ei jaksa siihen. Tulee niin kuin jotain ulkosta. Joo. Jos vaikka kotona, niin sitten se voi keskittyä pelkästään. Joo, olla muualla, joo. Se on just tätä temperamentti nimenomaan ja sehän on erittäin herkäs. Se tarkoittaa just sitä, että ei ihan pysty keskittymään. Plussan puolella sekin vielä kuitenkin. Sitten hermot. Kasassa pysyy se täällä, ettei sillä mene överiksi. Että se joka tämmöisen jutun jälkeen se palautuu, mikä on se hyvä asia. Eli se on toi +1 hieman rauhoittaa. Taisteluhalu. Leuka ja lihaksiaan käyttää taistella jostakin johonkin voittaakseen pelkonsa. Niin, se leikkihan on ensimmäinen testi siihen erikoiskoe. No, siinä se on mukana juodessa. Näin. Mut sitten siinä näkyy sitä taistelua tuossa kelkalla. Siinä se taistelee sitä pelkonsa vastaan ja sama tuolla pimeässä taistelee sitä pelkonsa vastaan. Eli sehän lähti hirveän liikkeelle siellä, että sillä ei ole semmoisia ongelmia siinä. Että siellä on sitä taisteluhalua olemassa ihan kohtuullisen verran. Puolustushalu, kuinka se sinua puolustaa? No se on kyllä sitä mieltä, että sä voisit hoitaa nämä riidat. Pienen verran katsotaan, että sillä on halua siihen. Toi +1 kiinni. Ja korven takaa voi sanoa räi. Niin voi, siinä on helppo. Kyllä. Ja terävyys tuossa seinällä, kuinka itsensä puolustaa, niin kyllähän se ensin yrittää. Mutta sitten se ihmisen uhka on niin kova sille, että se haluaisi pois vaan sitten. Mä lopetin sen hyökkäyksen vähän aikaisemmin, että mä en tullut sen ihan iholle siinä. Koska koira näyttää sellaisia merkkejä, että se ei pidättää sitä, niin ei mennä sen yli. Se on pieni ilman jäljellä ja hyökkäyshalua. Sittenhän mä menin siihen kyllä koskeen heti, vaikka se yritti vähän väistellä mua siinä. Ei myöskään käytä hampaita siinä tilanteessa. Se oli hyvä piirre. Sitten toi kokonaistoimintakyky, eli siinä on erikoiskohtainen kelkka ja sitten pimeäpuolinen. Nehän meni kummatkin hyvin. Sitten toi kuja meni ihan hyvin. Niin ei tällä mitään semmosia ylilyöntejä sit kuitenkaan tullut missään tilanteessa. Et kyllä se tonne plussan puolelle menee ihan hyvin. Se on +1 kohtuullinen. Me ei saatu miinuksia mistään. Ei tämä mitään huimaa pistesaldoa kerännyt, mutta plussan puolella läpi tämä on mennyt. 125 pistettä kuitenkin jäi. Että vähän semmoisia pienemmillä ominaisuuksilla varustettu tällä hetkellä, mutta koira kasvaa koko ajan ja jos sä teet sen töitä siinä, niin kyllä se sitten reipas koira sitten tulee. Hyvä, kiitoksia. Tuossa on ihan mukava koira se on. Ja leikkiä se saatiin ihan selkeästi sen näkee, että sitten pystyy kehittämään sitä. Niistä pystyy kehittämään. Joo, koska se lähtee hyvin muun kanssa leikkiämään aika vielä sitten. Kyllä sitä pystyy kasvattamaan. Pitää vaan vahvistaa hirveästi. Sen pitää saada voittaa myös, että sä et voi olla se, että sun pitää lirkutella. Tosi kiva. Se saa siitä taistelusta jotain. Se on se tärkeä. Pitää lirkutella. Mistä mä oikeastaan piti kysyä, koska tätä on
tarvitsisi olla vielä ulkopuolisessa häiriössä. Voit mennä niin kentälle, jos siellä ei ole muita esimerkiksi lähellä. Pystytään kauempana, opetat sen. Silleen mä saan tällä hetkellä. Jos mä oon itse maassa ja niin kuin muut on vähän pois maasta. Joo, jatkat vaan sitä ja annat sen voittaa paljon. Joo. Mä oon joutunut rakentamaan omalle koiralle sitä paljon semmoista, että tosi edelleen vastusteessa. Se voittaminen on kumma juttu, että se saa silloin alkaa sitä tulla sitä murinaa. Joo. Se voittaa. Ja Sitten jos sä nostelet paljon tassuja ilman, niin sen tekee koira vähän heivoksi. Joo. Kyllä me pitäisi vielä tassut maassa sen. Joo. Se on mun mielestä aika tärkeä asia, että se ei saa enää semmoista voimaa siihen, jos sä nostat sen tassuja etutassuja ilman. Se on mulla helppoa. Niin, sä joudut ole kokille aina. Mielestäni oli tosi hyvä idea. Pysy vaan. Maassa me paljon tehdään. Joo. Mut sitten ihan maapintaa, kun se ei ole enää pentu, niin nosta melkein polven korkeudelle se saalissa. Joo. Pennulle tehdään ihan maassa. Iso koira. Mulle se polven korjaus on paljon. Niin ei, no joo, sun täytyy miettiä vähän alemmaksi sitä puolesta lisäätä. Sitten monesti tuollaiset koirat, kun niillä on noita, niin ihan sen kaltainen leikki, että lähtee itse tekee vaikka koiralle ihan leikkiin kutsuasentoa. Matkii ihan koiraeleitä. Eli sä lähet ihan niin kuin takapuoli pystys tekemään sellaista, niin kuin koirat tekee toisille. Ne monesti on ensin, että onko toi tullut hulluksi, mutta ne yleensä rakastaa sitä, koska sit niillä tulee tosi äijä olo siitä, että nyt toi pyllistelee tossa mulle, niin kuin ne toisilleen tekee ja miten ne vahvistaa toisiaan, niin tekee sitä samaa, niin se vahvistaa sitä kanssa. Tässä voi olla myöskin se, että sä oot aika vahva ohjaaja. Niin. Oletko sä koittanut koskaan sille, että sä leikit niinku kotona sille, että se saa kiipeillä sun päällä se vetutomuudessa ja kaikkea semmoista. Että sä saat vähän dominoida tavallaan. Et punaa vaatteisiin. En oo hallissa, joo, mutta sitä voisi kokeilla. Joo. Sitäkin voisi koittaa. Niin, se auttaa koiraa. Niin joo. Niin. Että anna vähän dominoida sua, niin kun ei se sieltä yli tule. Joo, ei ole varmaan pelkoa. Se on meidän malinoissi kanssa enemmän. Joo. Älä sille tee sitä samaa. Joo. Ihan kelpo koira. Vähän täytyy vahvistella vaan sitä. All right. Kiitoksia. Täällä on joku hieno.